Remo täällä ja tämä on jälleen uusi draft-video, jossa koetaan jotain uutta teemaa toivottavasti, jos tämä sellaisen antaisi täältä varausmestareista. Tää taitaa olla kuudes tässä järjestyksessä ja katsoa, että kuinka pitkälle pääsee nyt tällä kertaa, kun toivottavasti tää tulee joku semmonen teema, mikä on videon tekemisen arvoinen, plus sitten myöskin, että se joukkue olisi niin hyvä, että sitä kannattaa sitten peluttaa, jos vastustajat tai mun peli sen suo, niin sinne päätyyn saakka. Tässä on kolme teemaa, mistä mä voisin vielä alkaa tekemään, joten katsotaan, kun otetaan pelaaja vastaan nämä vaihtoehdot. Ja täältä tulee vain huonoja vaihtoehtoja. Mä en tee tota alle 25-vuotiaasta, jotenka voidaan nopeasti vaikka tehdä tästä yksi drafti, mikä mä sitten heitän pois ihan hetken kuluttua. No niin, saa käyttää enintään 5 sekuntia miettimisaikaan näihin All-Star-alueen pelaajan, koska mä oon tehnyt näitä niin kauan. 1, 2, 3. No niin, Ovechkin siitä. 0. No se oli helppo. Tarvinnut päästä edes yhteen. 0, 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4. Ai. 0, 1, 2, 0, 1, 0, 1, 2, 3, 0, 1, näin, 0, 1, 2, 0, 1. Oi että, sänähän vai Murphy? Sänähän pakko ottaa. Ihan paskat leftin laiturit tuli, mutta herranen aika sentään. Tää on kyllä... Tää on kyllä 9.3. drafti ja piste. Tässä ei ole niinku ei mitään jakoa noin siitä. Mutta silti niin mä kyllä heivaan tän draftin. Tää olisi kyllä helevatan hyvä drafti kyllä pelattavaksi, mutta otetaan uudestaan. Ekaa kertaa mulla tuli Shanahan sieltä. Murphy ehkä kolmatta kertaa tähän mennessä, mutta jos nyt tulisi joku semmonen uusi teema, ja sieltä tulee Stanley Cup-mestarit, ja tätä lähdetään koittaa tässä videossa. Jotenka nyt se varsinainen drafti käyntiin, jotenka mietintämyssy päähän. Pelaajien taso on ihan ok, siellä on teräväinen, siellä on Colin, siellä on hyvät aloitukset, se on hyvä. Mut en mä nyt tiedä muuten sitten. Okei, 91 liuta. Modano, kyllä näin. Sitä voi peluttaa sekä keskellä tai laidassa tosin. 77 aloitukset ei niin. Ja Kruunval tästä sitten. Nää pakisto on tässä kyllä heikko osuus, mutta sitten... Ai jaa, pitäis koittaa heti seuraava leftin pakki Char. Mä otan kyllä Sharpin tästä. Tää on semmonen mielenkiintoinen drafti, että täältä voi tulla sekä jotain... No, siinä vaan otetaan. No, tää oli helppo. Saas nähdä. Aha, taas helppo. Kessel, noin. Tässä pystyy sen hyvät kaksi kärkiketjua kyllä varaamaan. Tai sitten top 4 pakit vielä päälle. Helm tästä näin. Se on hyvä, että Helm on vasemmassa laidassa tässä, niin se ei kuluta sitä yhtä sentterin paikkaa. Teräväinen on kyllä niin hyvä, että se kannattaa jättää tonne. Ei kannata ottaa sitä viimeistä sieltä. Kennedy on raitti. Sen voi pistää raitin laitaan. Okei. No nyt ei ole paljon pakkeja vielä hankittuna. No niin, sitten. Ottaisiko se hyvä raitin pakin Letangissa? En mä perriä huoli. Mulla on aloittajissa tuolla jo sen verran kamaa, että otetaan Letanki tästä raitin pakkina. Jos sen olisi ottanut Kruunvalin aikaisemmin, olisin varmaan ottanut kiitin tosta ennemmin. Vermet voisi ottaa aloitukset taas. Sitten mä en saisi ottaa yhtään sentteriä vikoilla kierroksilla. No, onko se nyt niin? No se olisi kyllä nopea. Tää on vaikea. Frolik vai Vermette? Frolik vai Vermette? Tuolta lähtisi joku John Tort. Mä otan kyllä Frolikin tästä, vaikka olisi ehkä kannattanut ottaa... No, en tiedä. Katsotaan, mitä nämä vikat kierrokset tuo. Filppula. Oh joo. Otan Erik Staalin. No niin, nyt en saa ottaa vasempia laitoja yhtään. Ne on ihan ok hyvin. Ai, tästä sitten maalivahti. Jones vai... Pöh. Mä otan Fleurin. Imuttakoot mitään huvittaa. Nyt mulla on Fleuri ja Möri siellä maalivahteena. Nice. Ja vikakierros tästä voin ottaa Crosbyn. Voisin ottaa. Niedermayer pakiston vahvistuksessa ei niin huvittas. Bobby ei, koska teräväinen putois pois. Greg Adamsista mä en kyllä niin välittäs tuolla. Mutta sitten ois Crosby. Crosby on lähtökohtaisesti näistä paras. Vois kyllä ottaa Crosbyn tästä. Ne on mulla tuolla Kessel, Sharp ja Kennedy vasemmassa laidassa. Kuitenkin otetaan Crosby tästä, saa siitä sitten näin.
Ja ihan semi-OK draftihan tästä tulee. Kyllä tää on yksi parhaimmista. Tää Stanley Cup -mestari, kun tästä tulee sen 90, eiks niin? Kyllä vain. Tämmönen tuli. Sirsi Modanon ykkösketjun oikeeseen laitaan. On tää nyt kuitenkin parempi kuin monet muut draftit, niinku se alle 25-vuotiaat tai sitten se North of the Border tai jotain tämmöstä. Niitä tää kyllä on valovuosia edellä, mutta en nyt tiedä. Movemberia ja All-Star-alumnia kyllä valovuosia jäljessä sitten taas, mutta täällä lennään pelaa ja katsotaan mitäs lappusia, kuinka monta tällä kertaa millä pelisuorituksella, mutta siis ihan luotto tässä on päällä. Tällä hetkellä Hutissa mä taistelin jossain kakkosdivarissa, niin ehkä tää on jotain semmoista pientä mukavaa vaihtelua vastustajien tasoon kenties, jos tästä tulisi jotain helpompia vasta. No ei tule, kovempia vaan. Tommonen jätkä tulee vastaan sieltä. Krejci Ovechkin, ja sit sillä oli se joku kymppilaidassa, ehkä se oli joku Amonte ennemmin. No niin, Havarchuk ja Amonte, niin on samanlaiset päät. Jotenka se siitä. Mene sisään heti siihen alkuun, joo. Joku Adam Foot siellä. No niin, vedäs nyt. Joku sait niitä sun one-timereita, aivan. On kyllä tosi tunnistelevaa. Kummallakaan ei nyt kyllä lähde peli käyntiin ollenkaan. Tällä jätkällä on sitten maailman kiertue, koska se ottaa jonkun nelosketjun ja McCartin sinne. Crossmanilla päälle. Yksi viiva on termi. Ehtii! Ei ohi tosta. Ei toimi. Hyökkäysalla joka 3-1. Katsos, kun tässä on se selostus käynnissä, niin suoralla selostuksella minä tarvitsen aina jonkun adrenaliinipiikin, että jaksan selostaa kovalla intensiteetillä täällä kesken gameplay. Oi, hei, mitä ei jäähyä? Aha. Lörtsy. Menee! PM! Wuhuu! Yes, Sidney Crosby! Painat X:n pohjaan ennen kuin syötät, kuinka vaikeeta se on. Ei sen pitäisi olla niinku yhtään vaikeeta. Staali keskellä. Gretchen, noin. Ja... ei, tää tommosista lähes syötä. Tommosista vedetään bylystä. Maila poikki! Vastapalloon, kyllä. Ei, miten se voi menettää tuon kiekon hallinnan! Olaf Kölzik. 90 jotain. Poukcheck. Osuu vaan. En nauti tästä. Tää YV oli kyllä fartti. Näin! Pomppi taas! 2-1! Sinne meni! Olen taas pelin päällä. Ja sä varastit siitä näin. Joku Matt Greene. Ei mene. Siinä eikä. Johdan kuitenkin jotenkin, vaikka nykyään joka ikinen vastustaja, ihan sama onko draftia vai sitten huttia, niin tuntuu käsittämättömän vaikealta. Ikistä hinkkaamista vaan koko ajan. Älkää nyt käsittäkö väärin, kyllä tää NR on yhä kivaa, mutta siis se, että tässä pitää niinku selostaa alkaa kesken matsi, niin se ei. Se ei ole enää niin hauskaa. Tekisin mieluummin jälkikommentaarilla. No niin, nyt saa mun jätkä siellä. Frolikki pistää kyllä pylykset. No ei mihinkään. Ei. Amonte ei pitäs. Ja näin! Se tuli se kikka sieltä näin! Ja RV! RV toimii. Hetkinen, rystyveevi on sama. Oho. Toi oli kyllä aika kusinen lyhenne sitten. Leikkaa keskelle! Leikkaa keskelle! Mä tiedän, että sä haluat leikata keskelle. Vedä! Ei me snaippi! Ai! Lörtsy snaippi lähti sieltä jätkältä. Ja ihan älytön tykki ja... menee ties minne. Viimeinen minuutti käynnissä ja... tästä ei kyllä. Aha! Meneekö veivit pieleen? Maalille vaan! On tosta Tvirtonin tommonen taklaus vielä, ja se oli siinä. 3-1.
tämmösen perushinkkaamisen jälkeen A-puolustus siellä kivasti. Ja mitäs siitä puhuttiin, nykyään mä en voita enää ketään vastaan hyökkäyksellä aikaan nähtävästi. Ja jätkällä on joku Grossmanni siellä ja tähdistössä, tämä lupaa hyvää kyllä. Hetken kuluttua, kun on melkein 100 täynnä tässä pikkuhiljaa, otan sen 92 Grossmanin siellä, koska TV2P. Eli mä oikeesti tein jotain. Saavutin jotain tässä videossa, kun sain ainakin yhden lappusen sieltä. Mosse! Siellä on taas Al McInnes vaihteeksi. Samat maalivahdit ainakin vastakkain. Siellä on Erik Staal, Modano ja Kessel. Hei! Täällähän on perhana sama drafti kuin mulla. En mä nyt ekalla minuutilla lähde tohon. Joo, hei, ootteko yllättynyt yhtään siitä? Tääkin on taas ihan törkeen kova äijä jostain syystä. Siis en. Ehkä se, siis tää kyllä vahvistaa sitä teoriaa, että nää draftivastustajat tulee tuolta divareista tai jotain. Peli on toistaiseksi 0-0, niin tarviiks mun tullakaan sieltä päälle? Tää jätkä haluu näköjään kouluttaa mua tässä hetken verran. Tää on kyllä hävitty peli, siis se on kyllä jo selvää. Siis oikeesti. Keksis nyt jätkä jotain. Alkaa käydä turhauttavaksi tässä jopa. Mhm. Oi, miten se maalivahti on voinut peluttaa itsensä noin pihalle? What? En oo tommosta nähnyt kyllä vielä. Yleensä kun se maalivahti on noin pihalla, niin se on aina maalivahdin häirintää tai jotain muuta. Vastaavaa! Aha. Että mä päätin syöttää siitä. Eipä mee. Mä en kyllä tiedä, miten mä pidin tän jätkän aisoissa. Hyökkäys aikaan todennäköisesti 4-5. Tää on mun veikkaus. 5-2. Katos. Heitäs vaan kiekkoa maalille nyt tästä. Aha, se on maali. Ja sinne pomppii vaan. Okei, no täällä jätkällä on ihan liikaa maalintekokeinoja. Sitä niinku kouluttaa mua ihan helposti tän koko loppupelin tässä. Ei tullu sit mukaan. Ja näin! Läpiajoveivi toimii vihdoinkin. Mikä toi juttu, että odotinko noin kauan tarkoituksenomaisesti vai mitä? No en mä voinut oikein mitään muuta tehdä tosta, mut meni kuitenkin! Eikä! Oi, paska maali vastustajalle. Oi voi. On se niin huvittavaa sinällänsä, että jätkä niinku on semmonen pyörä. Koittaa hakea sitä hienon maalin paikkaa ja sitten jätkä on kuitenkin tehnyt 2 semmoista pomppumaalia. Kaikesta sen pyörityksestä huolimatta. Shit, se on maali. Kannattais vaan vetää sinne maalille, kun nähtävästi menee. Siellä ois... Ai, päässy ihan vetää. Eikä, se oli niin lähellä se pylys. Ai, ne 5 minuuttia jäljellä ja se kävi noin lähellä. No niin, nyt mä kyllä ansaitsenkin hävitä tän peliin, koska siis ei, toi oli vaan se 1000 taalan paikka siis. Oikeesti siis ei. Ei näin. Näin käy. McInnes. 4 minuuttia ennen loppua. Ai, vikalla minuutilla jotenkin mä taas tein. En tiedä miten. Kyllä mä hävin tän kuitenkin. Kattokaa nyt, näin lähellä se käy. Jätkä tietää, että minne vedetään niin, että se varmana pomppii sisään sieltä kuitenkin. Vaan 15 aloitusta koko matsissa. Joo, on se. On se ihme äijä, kun se niinku pyörii minkä jaksaa käytännössä. Ja sitten kun pitää voittaa peli, niin sitten se vaan yksinkertaisesti se vaan tekee ne maalit sieltä. Juu, siihen se päättyi tämäkin drafti sitten. Siihen se päättyi.
Tää on vaan liian kovaa porukkaa. Ei vaan pysty tähän toimintaan. Tää oli kyllä suunniteltu kuvio, kun kattoo tästä. Suoraan aloituksesta. Ja siellä menee sitten ihan sentterimaskiin saman tien siitä. Mä en tiennytkään. On monia kikkoja tässä pelissä, joita minä en tiedä. Jotka tulevat esiin juuri tällaisena surkuttelun omaisena puheluna aina näiden tappioiden jälkeen jostain kumman syystä. Tässä siis jälleen tällainen yksi hinkkauslappunen. Noin. Ei kestä enää kauaa. 90.